Ai, ai, et oli hyvät löylyt. Just tuli saunasta. Mitäs täällä takka vai? Oi, oi, nyt olisi hyvä hiilospastaa vaikka makkara, mutta me leitetään vähän sinne vielä muutamat puu, heitetään siihen. Saadaan vielä lämmikettä yötä varten. Eihän siinä hittoakaan. Noin. Otetaan siitä vielä muutama klamin. No siinä. Näin. Ei muuta kuin me ruvetaan viettää tässä iltaa. Näihin kuviin ja perjantain illan tunnelmiin. Että oli hyvät löydät.